Terve vaan. Meinasin ottaa kuvan, mutta otan V-login, koska nyt on tosi kyseessä. Nimittäin meillä on tässä nämä meidän boksit. Ja tässä eka on Juhan boksi. Ja sit on mun boksi. Ja kuten huomaatte, niin mun boksissa on paljon vähemmän noita tarroja kuin Juholla. Ja mä tarvin niitä enemmän. Joten mä vetoon nyt teihin ihmiset. Lähettäkää mulle tarroja postissa. Tai tuokaa mulle meidän keikalle tai jonnekin. Niin mä saan lisää tarroja tähän mun boksiin ja voitan Juhon. Ja Juhon ilme on silloin pettynyt. Koska nyt sen ilme on voittoisa. Lähettäkää niitä.